Kauppalehti kertoi, että kalifornialaisbrändi otti nimekseen suomalaisen sanan ja nyt se valloittaa maailmaa. Siis jotain Suomesta kertoo se, että jopa sanan täytyy muuttaa Kaliforniaan, että se voi menestyä. Mutta kyseinen sana on Vuori ja Kauppalehden mukaan vaatteita myyvä brändi Vuori arvioidaan jo miljardien arvoiseksi. Siis aika kova, koska edellinen suomen kielen sana, jolla oli miljardiluokan hintalappu, oli Apotti. Kauppalehden mukaan siis Vuori on niin sanottu athleisure-brändi. Siis termi athleisure voi olla monelle vieras, mutta kyse on siis urheiluvaatteista, joita käytetään arjessa. Seuraavaksi Vuori-brändi aikoo tuoda markkinoille todella suomalaisen keksinnön, eli kalsarit, joita käytetään kännissä. Tuotteen nimi on Blackout Horse.